Moikka, mun nimi on Noora Järvi ja mä työskentelen Mannerheimin lastensuojeluliitossa mediakasvatuksen suunnittelijana. Mä tulin jakamaan muutaman vinkin, miten nuorten kanssa voisi keskustella somehaasteista, esimerkiksi siellä nuorisotilalla. Somehaasteet on aika suosittuja, niihin lähdetään mukaan aktiivisesti tai sitten niitä jaetaan itse eteenpäin. Somehaasteet voi vaihtua aika nopeastikin ja me ei välttämättä aikuisina edes tiedetä, mitkä tällä hetkellä on niitä trendaavia somehaasteita, koska me ei välttämättä nähdä niitä omassa somessa. Meidän ei myöskään tarvitse tietää onneksi, että mitkä ne kaikista suosituimmat haasteet on tällä hetkellä, vaan kysytään niiltä nuorilta, mitä he itse katsoo ja mihin he itse on osallistunut. Ja me voidaan ihan yleisellä tasolla keskustella niistä somehaasteista ilman, että me tiedetään edes välttämättä, mikä tällä hetkellä on se kaikista suosituin. No millainen on sitten onnistunut somehaaste? Onnistunut somehaaste voi olla hauska, ajatuksia herättävä, helposti toteutettavissa ja myös turvallisesti toteutettavissa niin, että siinä haasteeseen osallistuessa ei vahingoita itseään tai ei aseta itseään vaikka vaaraksi. Onnistunut somehaaste ei myöskään loukkaa ketään. Somehaaste on keino vaikuttaa ja nostaa esiin omia mielipiteitä ja ajatuksia ja niillä voidaan levittää hyvää mieltä. Somehaasteisiin osallistuminen on myös keino osallistua ylipäätään someyhteisöihin ja tuntea sellaista yhteenkuuluvuutta muiden nuorten ja somen käyttäjien kanssa. Kaikki haasteet ei välttämättä ole toteuttamisen arvoisia. Osa haasteista voi olla vaarallisia tai tehtävä epäonnistuessa aiheuttaa enemmän haittaa kuin iloa haasteen tekijälle. Esimerkiksi tämä haaste, jossa noustiin liikkuvasta autosta tanssimaan autotielle, niin voi olla sellainen haaste, missä asettaa itsensä vaaraan tai siinä voi sattua tosi pahastikin. Haasteessa voi myös olla sellaisia piirteitä, jotka loukkaa haasteen katsojaa tai haasteessa nauretaan toisen ihmisen kustannuksella. Mä kannustaisin kaikkia keskustelemaan nuorten kanssa somehaasteista ja niihin osallistumisesta. Tässä on muutama kysymys, joiden kautta voi lähteä keskustelemaan nuorten kanssa. Mitä haasteessa tapahtuu? Mitä haasteella yritetään sanoa? Onko sillä joku sanoma? Ollaanko me samaa mieltä sen sanoman kanssa ja halutaanko me tukea sitä ajatusta esimerkiksi? Miten se haastevideo toteutetaan turvallisesti? Mitä pitäisi huomioida, kun siihen osallistuu? Tai voiko käydä jotain huonosti, kun tehtävä vaikka epäonnistuu? Pitäisikö sitä harjoitella etukäteen? Ja sitten tietysti, että miten haasteiden kautta voisi vaikuttaa ja mitkä olisi sellaisia asioita, mitä itse haluaisi nostaa esiin keskusteluihin. Joko vaikka siinä omassa lähiympäristössä, nuorisotilalla, koulussa tai ihan sitten julkiseen keskusteluun kaikille somessa. Mediatoitoviikolla on hyvä mahdollisuus ottaa somehaasteet puheeksi ja lähteä mukaan harkitsemaan haasta somekampanjaan. Tässä haasteessa halutaan kannustaa kaikkia keskustelemaan nuorten kanssa somehaasteista ja pohditaan, miten haasteilla voi vaikuttaa. Ja samalla myös pohditaan niitä kysymyksiä, että mitkä haasteet on sellaisia, mihin halutaan osallistua, mihin kannattaa osallistua ja mitkä ehkä on sellaisia, jotka kannattaa jättää toteuttamatta. Tähän haasteeseen on toteutettu muutama esimerkkivideo, jotka voi katsoa yhdessä nuorten kanssa ja keskustella valmiin keskustelumateriaalin avulla niistä videoista ja haasteista, että mitä niistä tapahtuu ja kannattaako tällaisiin haasteisiin lähteä mukaan. Sitten voitte, jos te innostutte tekemään itse haastevideoita, niin lähtee mukaan myös meidän etämoikkaushaasteeseen, jossa jokainen tekee oman etämoikkauksen haastevideolla ja haastaa muut mukaan kampanjaan. Ja näistä kaikista materiaaleista löytyy lisätietoa Verken sivulta ja sitten nuorille on oma versio osoitteessa harkitsejahaasta.fi.